Ohjelman tarjoaa Karhukatsastus Pori. Vihdin pallo 2-0, jaksot 4-0-5-3. Aloitetaan pelijohtajien kommenteilla. Markus Merileinen, avaatko vähän Vihdin pallon peliä? Mitä jäi mieleen? Kyllähän me vähän niinku semmoista alistunutta vähän oli tää, että ei oikein saatu kunnon yritystä, että tietysti vastustaja on kova ja suoritukset pitää olla niin kuin hyviä, että saa niin kuin sisällä aikaiseksi. Ja vähän semmoista nyhjäämistä, että tietyissä paikoissa piti lyödä rohkeasti meidän ja ei oikein niin kuin saatu edes yhtään vaarallisuutta siihen. Mutta onneksi tämä loppu saatiin vähän päätä auki ja nähtiin, että että ei ne suoritukset tarvii ihan ihmeellisiä olla, niin sieltä pinnoja tulee kyllä. Että toivottavasti se siirtyy nyt seuraavaan peliin. Okei. Sitten Pesäkarhujen pelinjohtaja Marko Hovi. Voitto tuli. Tyydyttääkö? No tyydyttää. Ennen kaikkea meidän kakkoskärki pelasi tosi hyvin tänään. Ja sehän tässä oli vähän teemanakin tänään ja olivat kyllä hyviä. Hyviä ja saatiin. Kyllä tilannemäärähän on niin hyvä, että kyllä 24-3 tilannetta, niin kyllä siitä tietysti juoksujakin pitää saada. Että paine oli varmaan, saatiin niin kuin painetta kumminkin vastustajan ulkokentälle. Ja tietysti ihan loppuun pientä haparointia lukuun ottamatta, niin ulkopelikin oli tosi hyvää. Tosi hyvää ja kyllähän tuo peli oli hanskassa tänään hyvin. Tyytyväinen, 3 pistettä aina 3 pistettä. Näin. Sitten pelaajien parhaina palkitut Mari Sallinen. Kerro vähän pelaajan näkökulmasta, miten peli meni? No se oli just sitä nyhjäämistä, mitä Aatu sanoi. Että ei se ole sitä meidän peliä, että vielä hakusessa. Okei. Sitten Kaisa Salmela, 5 lyötyä juoksua ja ihan kohtalainen ulkopeli. Kerro vähän. No, aamureinen se osui jo tuo vappaan lyönti, niin oli sitten mukava lähteä tuohon peliin sitä lyömään. Kopsauttelemaan osui sitten tuossa, kun sai muistuksen aina väärä alle siinä, niin pääsi sitten helposti lyömään. Ja sitten se, että meillä oli semmoista tavallaan tuo sisäpeli semmoista vähän rennomman olosta aina noihin tukalinkin tilanteisiin, että vaikka sössittiin joku sisävuoro, niin sitten kuitenkin rennosti tehtiin se tilanne ja sitten napsauteltiin sitä niitä pinnoja, niin aina sitten tämmöistä Vihdin tyylistä joukkuetta tietenkin, kun saa 1 tai 2 juoksua, niin aina sitä on helpompi suorittaa tuolla ulkonakin. Että sillä Vihti pelaa aika paljon tuon kärjen varassa tuossa. Ja sitten niitä tyttöjä saatiin siitä ihan tänään kuitenkin kohtuudella kiinni verrattuna viime syksyyn. Okei. Onko tuomaristolla jotain? Onko medialla kysyttävää? Hyvä, kiitos. Oli tässä. Kiitos.